Tänään olemme täällä historiallisessa Alalemmun kartanon miljöalueella Piispanrannassa. Tänään tapahtuu myös jotain hyvin historiallista. Ensimmäiset Kaarinan paikallisuutiset kuvataan tänään. Ja uutislähetyksemme aloittaa tänään pääuutisten lukijamme Matti Järvenpää. Ole hyvä, Matti. Pääuutisaiheena on tänään kaarinalainen hanke, joka näillä näkymin nyt päättyy muutaman kuukauden sisällä. Tänään 8.12.2014 pidetään vastoinkäymiset voimavaraksi hankkeen päätöstilaisuus. Hanketta on hallinnoinut keväästä 2012 palveluyhdistys Kaseva ry ja rahoituksesta on vastannut Raha-automaattiyhdistys. Hankehakemukseen oli kirjattu suuria tavoitteita, jollei nyt koko maapalloa koskevaa, niin ainakin tavoitteita koko kaarinalaisen hyvinvoinnin parantamiseksi. Vuoden 2012 loppuun mennessä tavoitteet kuitenkin saivat pienemmät ja realistisimmat mittasuhteet. Yhdeksi selkeäksi tavoitteeksi oli siis asetettu Kaarinan vapaaehtoistoiminnan keskuksen perustaminen, ja maaliskuussa 2013 syntyi Kaarinan vapaaehtoistoiminnan keskus Paletti. Ja seuraavaksi yhteys Palettiin. Miten Paletti syntyi? Tiina Valtanen, ole hyvä. Paletin syntyä voisi verrata ihmislapsen syntymään. Se ei syntynyt yhdessä eikä 2 yössä. Sen syntymää edelsi noin 9 kuukautta aktiivista ja intensiivistä kehittämistyötä. Palettia oli rakentamassa joukko kaarinalaisia yhdistyksiä, järjestöjä, kaupungin virkamiehiä, seurakunta, ammattiopisto Livia sekä tietenkin monia vapaaehtoisia. Paletissa mallinnettiin monia muualta opittuja hyviä käytäntöjä. Tärkeitä malleja ja oppeja saatiin muun muassa Rovaniemen neuvokkaalta, Sodankylän kylätalo Kitiseltä, Helsingin missionilta, Salon Syty ryltä sekä Satakunnan yhteisökeskukselta ja Tampereen muotialan, Paletissa siis mallinnettiin monia muualta opittuja hyviä käytäntöjä. Tärkeitä malleja ja oppeja saatiin muun muassa Rovaniemen neuvokkaalta, Sodankylä Kitinen ryltä, Helsingin missionilta, Salon Syty ryltä, Tampereelta muotialan asuin- ja toimintakeskus ryltä sekä Satakunnan yhteisökeskukselta. Paletin tavoitteeksi asetettiin perustaa paikka, joka ei ole matalan kynnyksen, vaan täysin esteetön paikka, joka voi toimia kaupunkilaisten olohuoneena, yhdistysten kohtaamis- ja kokoustamispaikkana. Ja ennen kaikkea Paletin tavoitteeksi asetettiin tarjota laadukasta vapaaehtoistoimintaa julkisten palvelujen rinnalle, lisätä yksilön ja yhteisön terveyden edistämistä lisäävää vapaaehtoistoimintaa ja vaikuttaa siten kuntalaisten hyvinvointiin ja terveyteen. Ja mikä tärkeää, Paletti vastaa omalta osaltaan kaarinalaisten vapaaehtoistoimijoiden rekrytoinnista, koulutuksesta, työnohjauksesta, ohjauksesta, tukemisesta, virkistyksestä, välitystoiminnasta sekä toimijoiden kohtaamisesta. Hanke on siis saavuttanut tavoitteensa kunnialla. Paletti on paikka, johon on helppo mennä, jonka kautta löytää itselleen vapaaehtoisen rinnalle, jossa voi olla mukana vapaaehtoisena ja siten saada samalla itselleen ystäviä, tekemistä, sosiaalista elämää ja mikä tärkeää meille kaikille, saa kokea itsensä tärkeäksi. Tunne, että minua tarvitaan, auttaa voimaan hyvin ja jaksamaan paremmin. Mitä konkreettista Paletissa sitten tapahtuu? Näistä lisää Hanna Oikarainen, Paletti, ole hyvä. Meillä Paletissa rekrytoidaan vapaaehtoisia, koulutetaan ja ohjataan heitä. Vapaaehtoisista pidetään hyvää huolta muun muassa erilaisten koulutusten ja tapahtumien muodossa virkistystoimintoja unohtamatta. Koska tavoitteena on laadukas vapaaehtoistoiminta, jokainen Paletin vapaaehtoinen on koulutettu ja oikeutettu työn ohjaukseen. Lisäksi vapaaehtoisemme ovat vakuutettuja. Työnohjausta järjestetään kerran kuukaudessa. Yhteisiä tapaamisia yleisten asioiden ympärillä on myös kuukausittain.
Paletin vapaaehtoisena voi toimia erilaisissa toiminnoissa. Voi antaa aikaa kerran vuodessa tai joka viikko ja kaikkea siltä väliltä. Vapaaehtoistoiminta ei ole aina perinteistä ihmisten kohtaamista, tukemista, vaan se voi olla esimerkiksi muuttoavun tarjoamista, postitusta tai vaikkapa kahvin keittämistä. Paletin kautta jokainen löytää sen oman vapaaehtoistoiminnan muotonsa, tavan antaa hetki aikaa yhteiseen hyvään. Tällä hetkellä Paletissa on 120 vapaaehtoista. Vapaaehtoistoiminnan tunteja on 2 vuoden aikana tehty noin 4500, joka on valtava määrä. Paletin tila on käyttänyt 2 vuoden aikana noin 2000 kävijää. Nämä luvut kertovat siitä, että Paletti on sanojensa mukaan esteetön, helposti saavutettavissa oleva, tarpeellinen ja monipuolisesti kaupunkilaisia tukeva ja palveleva taho. Mitä sitten hankkeen ohjausryhmän ja Paletin johtoryhmään kuuluva Suomen Punaisen Ristin Kaarinan osaston puheenjohtaja Maria-Helena Salmio sanoo Paletin merkityksestä kaarinalaisessa palvelujärjestelmässä? Kiitos Matti ja hyvää päivää, hyvät katsojat. Paletti-hankkeen ensivaiheen päämäärä oli vahvistaa kaarinalaista palvelutarjontaa tehostamalla laadukasta vapaaehtoistoimintaa, joka osaltaan täydentäisi kaupungin palveluja. Punaisen Ristin osaston näkökulmasta päämäärä oli varsin tarkoituksenmukainen, koska vapaaehtoisia tarvitaan selvästi enemmän kuin heitä on ollut tarjolla. Asetettuihin tavoitteisiin sisältyi 2 näkökulmaa. Ensinnäkin tavoitteena oli helpottaa ja varmistaa yksittäisen kaarinalaisen avun saantia. Ja toiseksi auttaa ja tukea yhdistyksiä ja yhteisöjä vapaaehtoistoiminnan järjestämisessä. Ensimmäinen tavoite tarkoitti sitä, että vapaaehtoispalvelua tarvitseva kuntalainen saa yhteyden vapaaehtoiseen yhdestä paikasta. Hänen ei siis itse tarvitse selvittää eri yhdistysten toimintaa, palveluja tai yhteystietoja. Ne löytyvät Paletista. Toisena tavoitteena oli, että yhdistykset ja yhteisöt, joiden piirissä vapaaehtoistoimintaa on, saavat halutessaan Paletista muun muassa organisointi-, tila-, toimisto- tai koulutuspalveluja. Näin yksittäiset asiakkaat, yhteisöt ja yhdistykset hyötyvät, kun esimerkiksi vapaaehtoisten välitys hoituisi yhdestä pisteestä. Hallinnon pyörittämisen sijaan yhdistykset voisivat keskittyä toimintansa sisällölliseen kehittämiseen. Ideassa oli siis kyse vapaaehtoistoiminnan yhteispalvelupisteen aikaansaamisesta Kaarinaan. Näin alkuvaiheessa Paletti on keskittynyt lähinnä vapaaehtoisten hankintaan ja kouluttamiseen, jotta vapaaehtoisten kokonaismäärä on saatu kasvatetuksi. Tarjonta vastaisi kysyntää, eli siinä mielessä ensimmäinen tavoite on toiminnassa korostunut. Vapaaehtoistoimintaa järjestävien yhdistysten tarpeita ja niiden välistä yhteistoimintaa ei vielä ole voitu kovin laajasti toteuttaa. Tähän mennessä se on ollut lähinnä tilojen yhteiskäyttöä. Paikallisen Punaisen Ristin osaston näkökulmasta keskeinen tavoite, vapaaehtoiskentän toimijoiden kokoaminen ja yhteistoiminnan tuomat hyödyt, odottavat siis vielä toteutumistaan. Nyt, kun hankkeen ensimmäisen vaiheen aikana vapaaehtoistoimijoiden määrä on saatu kasvatetuksi, on aika siirtyä seuraavaan ja varsin haastavaan vaiheeseen, eli ryhtyä organisoimaan yhteistyötä yhdistyskentässä ja tavalla, josta kaikki tuntevat hyötyvänsä. Toivon, että Paletti onnistuu tässä tehtävässä. Se oli se kaikkien hyöty. Ja tästä jatkaa Matti. Kiitos Maria-Helena Salmio. Vapaaehtoisilla on monenlaisia motiiveja, miksi olla mukana vapaaehtoistoiminnassa ja miksi juuri Paletissa. Vapaaehtoistoiminta ei perustu, kuten niin usein ajatellaan, pelkästään haluun auttaa. Se perustuu pitkälti myös tekijän omaan tarpeeseen olla tärkeä, olla hyväksytty, olla odotettu.
saada uusia ystäviä, hyvää mieltä, mielekästä tekemistä, löytää ryhmä, johon kuulua, tuntea itsensä tarpeelliseksi ja voimaantua. Seuraavaksi paletin vapaaehtoinen Ritva Savolainen jakaa omia ja muiden vapaaehtoisten tunteita. Ole hyvä, Ritva. Lähdin mukaan paletin toimintaan syksyllä 2013. Olin jäänyt pois työelämästä ja hain sisältöä vapaa-aikaan, joka hetkessä tuplaantui. Tunsin, että lähtemällä mukaan vapaaehtoistoimintaan saan sisältöä omaan arkeeni ja samalla voin tuottaa iloa muille. Antamalla saa aina myös itselleen. Siksi vapaaehtoistoiminta on aina win-win-tilanne. Keräsimme paletissa ajatuksia, mitä vapaaehtoistoiminta on itse kullekin antanut, ja esiin nousi seuraavia asioita. Hyvää mieltä, iloa, auttamisen iloa, uusia ystäviä, mielekästä tekemistä, kokemuksia, tarpeellisuuden tunnetta, jaksamista, uskoa itseensä, voimaantumista, hyväksymisen tunnetta, itsensä arvostusta sekä kuulluksi ja nähdyksi tulemista. Olen auttanut jaksamaan olla mukana vapaaehtoistoiminnassa. Niitä olivat muun muassa paletin antama tuki, toiset vapaaehtoiset, hyvät ystävät, puhuminen, tuettavat, sosiaalinen kanssakäyminen, iloisten ihmisten näkeminen ympärillä, tunne, että tekee hyvää, positiivinen palaute, kun näkee, että työllä on merkitystä. Näkee maailmaa, uudet ihmiset, ryhmän tuki, mahdollisuus olla itsensä sekä tietenkin hyvä tarjoilu ja kahvi. Mitä vapaaehtoiset sitten kokevat antaneensa muille? Muun muassa iloa, toivoa, kuulevat korvat, hyvää mieltä, uusia ajatuksia, naurua, elämäniloa, aikaa, turvaa, kuntoilua, tukea arkeen, onnistumisen iloa, iloa runoudesta, kaveruutta ja mielenterveyttä. Kiitos, Ritva Savolainen. Kuten kuultiin, vapaaehtoistoiminta antaa myös tekijälle itselleen paljon. Sitä hyvän mielen tunnetta, jaksamista, kuntoutumista, iloa ja ystävyyttä ei ole tarvetta mitata euroissa, vaan hymyissä, mitä näemme kanssaihmisten kasvoilla. Samalla itse näin paljon hyvää positiivista tunnetta, jakaa vapaaehtoinen sitä varmasti tuplana eteenpäin tukea tarvitseville niin yksilö- kuin yhteisötasollakin. Mitä sitten tapahtuu vuonna 2015? Niistä kertoo meille Tiina Valtanen ja Hanna Poikarainen. Elämme vielä 10 jännittävää päivää. 18. joulukuuta saamme tietää, myöntääkö Raha-automaattiyhdistys paletille toiminta-avustusta vuodesta 2015 eteenpäin. Ja jos RAY myöntää rahoituksen, on myös Kaarinan kaupunki lupautunut olemaan mukana omaosuudella paletin toiminnan jatkumisen tukemiseksi. Seuratkaa siis tiedotusvälineitä ja sosiaalista mediaa. Ilmoitamme heti, kun tiedämme rahoituspäätöksestä. Vuoden alussa löydätte meidät uusista tiloista. Kiitos kaikille, jotka olitte mukana rakentamassa palettia. Tässä siis kooste pian päättyvästä vastoinkäymiset voimavaraksi hankkeesta ja sen huipputuloksesta vapaaehtoistoiminnan keskus paletissa. Kuten huomaatte, paletti on löytänyt paikkansa, osoittanut tarpeellisuutensa, saavuttanut tekijöitä ja tuonut tarvitsijoita. Paletissa kehittämistyö jatkuu. Muun muassa nuoria houkutellaan enemmän mukaan luomaan nuorten näköistä vapaaehtoistoimintaa, kehitetään erilaisia vertaisryhmiä, lisätään oppilaitosyhteistyötä, panostetaan sosiaaliseen median käyttöön ja kerätään edelleen hyviä käytäntöjä vertaiskumppaneilta Suomesta ja maailmalta. Paletin yksi motto näyttääkin olevan vierivä kivi ei sammaloidu. Ja lopuksi katsaus, miltä näyttää sää Puntarinkatu 4.
Matti, kuuluu. Sää. Hanna, sää. No siis, säähän tänään on pilvinen, vähän harmaa, mutta ei se mitään. Meillä paletissa sydän lämmittää.